Ja hei hei, ketäs siellä on? No siellähän on Anni ja Pekka ja Aapo. Juu, hei kuulkaas nyt. Tervetuloa Varkauden teatteriin, sillä Sirkus Hepokatti on tullut teatteriin. Mitä? Ei telkkari, vaan teatteri, Varkauden teatteriin. Juu, tulkaa ihmeessä katsomaan. Siellä on kaikenlaista mukavaa. Siellä on muun muassa eläinten kesyttäjä, kissamies Carlos. No voi änkeröinen, sehän osaa kesyttää vaikka norsujakin. Juu, ja sitten taikuri Max, se osaa kadottaa vaikka apinan. Simpalapin! Niin mitä? Juu, mitä Annika sanoi? Kyllä. Meillä on täällä apina. Sen nimi on Kalle. Juu. Ja sitten, jos vähän rupeaa korvissa visertämään ja päässä humisemaan ja mahaa nipistelemään, niin sitten meillä on oikein hassu lääkäri täällä. Juu, eikä sitä vaan joukosta. Juu. Ja sitten oikein vahva nainen. Ursula on sen nimi. Joo, voi änkeröinen. Se nostaa melkein elefantin ilmaa. Joo, no ainaskin lehmä. Joo, kyllä. Ja sitten, joo, oikein lätyn päällä mantsikka hilloa ja kermavaahtoa. Eli viimeisenä maailman melkeistä kaikkein ihani ja kaunein ennustaja Sylvia, Sylppy. Joo, voi että, joo, mitenkäs nyt rupesikaan sydän ripakoimaan ihan hurjana rinnuksissa. Sylviä, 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 Sylviä. No niin, nytpäs minun pitääkin lähteä kosimaan Sylppyä. Joo, tule sinäkin katsomaan. Joo, miten siinä käy? No niin, toivottakaa nyt onnea matkaan.